jätettiin se HTML taakse ja hallitaan se nyt silleen tarpeeksi hyvin, joten voidaan siirtyä CSS:n pariin. CSS eli Cascading Style Sheets. Ja tähän mennessä tosiaan on opittu, että me saadaan niillä HTML, erilaisilla HTML-elementeillä me saadaan tehty otsikkoja, me saadaan tehty listoja, me saadaan laitettua kuvia ja taulukoita ja niin päin pois. Mutta niin kuin tästä nyt kuvasta näkee, niin eihän tämä nyt ihan hirveän kaunis ole. Eli silloin kun mä oon aloittanut ensimmäiset webidevaamiset, niin tällaistahan se oli. Tämän parempaa ei pystytty tekemään, tämä oli ainut mitä oli. Mutta nyt keskitytään enemmän tuohon ulkoasuun ja se rakennetaan CSS-määrityksillä. Ensimmäiset CSS tuli jo ehdotukset 94 ja ensimmäinen suositus eli CSS1 julkaistiin 96. Selaimet periaatteessa rupesi tukemaan välittömästi jotakin niistä. Internet Explorer 3:ssa oli muistaakseni ensimmäiset tuet joillekin palikoille. Mutta se tuki oli oikeasti aika huono, että nelosversiot oli sitten ensimmäiset, joilta voidaan nyt puhua, että ne CSS tuki. No ensimmäisessä CSS oli ongelmia ja sitten seuraavana vuonna julkaistiin jo CSS2 ja oikeastaan se todellinen CSS-tuki tuli sitten vasta vuosituhannen vaihteessa. Tosin Internet Explorer 6 CSS-tuki nyt ei koskaan ollut kovin kummonen, eikä nyt ollut 7 eikä 8. Sillä nyt ehkä sitten johonkin pääsi. CSS3 kehitys alkoi 98, mutta se on edelleenkin kehityksen alla. Kuitenkin tässä nytkin tullaan käyttämään CSS3 ominaisuuksia, koska nykypäivän selaimet tukee sitä ihan samalla tavalla kuin HTML5, että se ei ole mikään sellainen palikka, mitä ei saisi käyttää. Selaimet ei tuo kaikkia juttuja, mutta hyvin ison osan kaikki selaimet tukee erittäin hyvin, eli ei ole silleen enää ongelmaa, samanlaista ongelmaa kuin vaikka vielä 10 vuotta sitten, kun jouduttiin puljaamaan sen Internet Explorer 6 kanssa. CSS:n ideahan on se, että me rakennetaan sivuston muotoilu, tai erotetaan sivuston muotoilu siitä sivuston rakenteesta. HTML me laitetaan vaan, minkälaisia palikoita siellä on, ja CSS:llä kerrotaan, minkälaiset värit, muodot, sijainnit niillä on. Ja CSS, niin kuin JavaScriptiäkin, niin voidaan aika monella tavalla käyttää. Eli sitä voidaan tunkea suoraan sinne tekstin sekaan. Eli tässä meillä on kappale tekstiä, ja me kerrotaan, että sillä kappaleella on tyyli. Eli se tekstin väriksi laitetaan punainen. Eli tämän jälkeen tämä teksti on punaisella värillä. Sitten me voidaan lisätä, tämä vaikuttaa nyt siis vain tähän yhteen pieneen tekstin pätkään. Me voidaan tänne head-osaan laittaa sitten tällainen tyylimääritys ja sinne kertoa, että kaikki P-elementit on väriltään punaisia, eli teksti on punaista. Tai me voidaan linkittää ulkopuolinen tekstitiedosto, joka on siis CSS-määritys, ja siellä tiedostossa voi olla sitten määritetty, että kaikki P-elementit on punaisia, joten mehän nyt voidaan koittaa sitä saman tien, eli nappataan tuosta copypastataan talteen ja hypätään tänne koodin sekaan. Eli me tuossa on linkitetty tuo JavaScript-tiedosto, niin linkitetään sinne samalla tavalla, tai samalla ja samalla tavalla, hieman erilainen eri tavalla, mutta kuitenkin linkitetään toi style sheet ja laitetaan se nyt sitten omaan hakemistoonsa. Noin tehtiin sinne CSS-hakemisto ja sinne tehdään styles.css. Doi. Eli jos hypätään tuohon etusivulle,
Nythän mitään ei tapahdu, vaikka meillä se style sheet on siellä linkitetty, koska se style sheet on tyhjä. Aloitetaan vaikka sillä, että otetaan toi body-elementti, mikä on se meidän koko sivurunko, eli siis nyt keskitytään tähän näin, minkä sisällä on kaikki tuota meidän tärkeät asiat, ja annetaan tänne background color, ja sinne kerrotaan, että se on silver. Ja mitään ei tapahtunut. Tämän syystä, että ahaa, niin tosiaan, minnes mä nyt sen sitten, hetkinen. En ollut tallentanut siis tiedostoa vai, no niin, eli nyt me saatiin tällainen hopeisen värinen tausta tänne. Tää on siis yksinkertaisemmillaan, miten CSS toimii. Yleisesti ottaen kannattaa nämä CSS-tyylit laittaa siis erilliseen tiedostoon, jossa ne on niinku omana kokonaisuutenaan täällä näin. Katsotaan vähän teoriaa vielä ympärille. Eli nyt me on linkitetty yksi simppeli tyyli. Näillä CSS-määrityksillä me voidaan kertoa elementeille erilaisia juttuja. Me voidaan antaa taustaväri, elementin leveys, ympäröivät marginaalit, fontin koko, fonttiperhe, elementin väri, tekstin korostus, fontin lihavointi, yms. Näitä on siis paljon näitä määreitä, puhutaan riippuen laskutavasta niin kymmenistä tai sadoista. CSS:ssä kommentointi toimii tällä monirivisellä kommenttityylillä. Tässä nyt on esimerkkinä muutama, eli laitetaan joku taustaväri, laitetaan elementille leveys, kerrotaan, että sille tulee marginaalia ylös ja alas ei ollenkaan, ja vasemmalle ja oikealle puolelle automaattinen marginaali, eli se keskittyy. Kerrotaan, että fonttikoko on perusfonttikoosta vähän isompi, 1,1, ja fonttiperhe on Georgia. Sitten ykköstason otsikoille me kerrotaan tässä myös taustaväri, ja vaihdetaan fonttiperheeksi Verdana. Tavalliselle kappaleelle kerrotaan, että sen tekstin väri on vähän harmaampaa kuin ihan täysin musta, ja linkille määritetään, että fonttiperhe on erilainen, poistetaan alleviivaus ja lihavoidaan se teksti. Näistä kohta vähän tarkemmin. No voitais me tuonne nyt jotain tietysti tuonne sekaan nyt sitten tehdä, eli jos me laitetaan esimerkiksi tänne nyt se, mitäs mulla täällä nyt oli, jos mä vaikka tosta nyt apinoin copypasteen nuo määreet, niin ei tarvitse itse käydä kirjoittelemaan. Sieltä pitänyt painaa, pysy sinä nyt koko ruudussa, mutta laitetaan noin nyt tuohon, katsotaan mitä tapahtuu. Noin, ja nyt me saatiin tää keskitettyä. Ja nythän tää on vähän niinku, ei leviä koko ruudulle toisaalta. Nyt kun me on kerrottu, että se on 600 pikseliä leveä, niin sehän on sen 600 pikseliä leveä, ja tää ei enää oo sellainen adaptiivinen, niin kuin se alun pitäen oli. Eli jotain saavutetaan, mutta sitten taas toista menetetään. No tehdään tälle sivulle nyt kuitenkin nätti otsikko, eli meillä on tällainen H1 täällä. H1. Ja annetaan sille jonkunnäköiset määreet. CSS-määreet tulee aina näiden kaarisulkeiden sisään. Font size, ja laitetaan siihen nyt 1,3 em, eli kohta selitän mitä tuo em tarkoittaa, mutta eli vähän korotetaan fontin
Ja suurennetaan fonttia sitten font. Family voisi olla tota. Laitetaan se Georgia tähän näin. Ja väriksi otetaan oranssi. Kuten huomataan, niin tuli jo loppupeleissä aika pieni fontti. Nyt saatiin vähän isompia huomioon, että väri on aivan hirveä, käy ihan törkeästi silmää. Joten kerrotaankin se tällaisella heksamääreillä, että pysytään edelleen oranssissa, eli punaista laitetaan 66, vihreältä laitetaan 33 ja sinistä ei laiteta ollenkaan. No ehkä vähän liian tumma, vaalennetaan pikkasen. 9966. Noin. No nyt meillä on eri värinen siellä tuo sivuston nimi. Sitten tuota teksti. Tämä on normaali kappale, että määritetään niille tuonne text align ja molemmista reunoista tasattu, eli justify, noin, nyt meillä on teksti on tasattu molemmista reunoista, hieno homma, hieno homma. Sitten meillä oli se main-osio tässä sivustolla ja laitetaan sinne tota nyt sitten, se on se meidän tärkein osio, eli laitetaan sinne taustaväri hyvin valkoinen, eli tässä on nyt eri tapoja laittaa näitä värejä, eli me voidaan kertoa tällainen RGB-arvo, jossa siis annetaan vaikka prosentteina 95 punasta, 95 vihreätä ja 95 pinnaa sinistä. Noin, nyt me saatiin sinne tällainen suht valkoinen. 100% on tietysti kaikissa, kun on valkoinen ja kun nolla, niin on musta. Jep. Vähän muokattiin tätä. No, katsotaan vähän teoriaa tähän tueksi. Eli CSS:llä kun puhutaan, niin me puhutaan aina laatikkomallista. Eli jokainen, melkein jokainen elementti on tällainen laatikko, jossa on se itse elementti. Tämä voi olla nyt vaikka se H1, se meidän sivuston nimi. Se lukee tässä siis elementti sisällä. Sillä voidaan antaa tällaista tyhjää tilaa, paddingia, siihen elementin ympärillä. Voidaan antaa sille elementille jonkun näköinen reunus, eli siis käytännössä viiva. Viivalle voidaan antaa tyyli ja paksuus. Ja sitten sinne elementin ulkopuolelle voidaan vielä antaa tota marginaalia. Tämä voidaan siis tehdä nyt sitten tuolle meidän esimerkiksi sille H1-jutulle, sille meidän footerille, meidän mainokselle, meidän mainille, meidän navigointipalkille. Navigointipalkin tota, jokaiselle omalle elementille voidaan tehdä tää näin. Niin päin pois. Eli räplätäänpä tätä pikkasen. Eli otetaan tuolta nyt toi footer ja katsotaan mitä sille saattaisi aikaiseksi. Kerrotaan, että senkin taustaväri on tuollainen vaalea. Ja sitten annetaan sille reunus. Jalkaa kutittaa. Border ja kerrotaan, että se on solid, eli kiinteä. Se on 2 pikseliä. Ja sen väri on tota. No sellainen suht vaalea. Noin, eli tuollainen keskitaso harmaa. Noin, eli muodostettiin, käytettiin sitä laatikkomallia hyväksi. Eli meillä on nyt tämä footer-laatikko, box model tässä näin, ja annettiin sillä siis taustaväri. Ja nyt me kerrottiin, että siinä on 2 pikselin levyinen reunus sillä laatikolla. Nyt on tuo ikävä, kun tuo teksti ottaa kiinni tuohon reunaan. Eli laitetaan tänne sisälle vähän paddingia. Laitetaan joka puolelle sitä. Tämä on vaikka 5 pikseliä.
joka puolella. No, nyt siellä on tyhjää tilaa tässä laatikon reunuksessa. Hieno homma. Ja tässä jos me laitettaisiin tänne vielä sitten ei me laiteta nyt sellaista. Joo, annetaan olla tuon tollasena. Eli näin me käytettiin laatikkomallia, me saatiin tänne tällainen laatikko. Sitten voitaisiin tietysti navigaatiota myöskin vähän katella, eli tehdään silläkin jonkunnäköinen borderi. Katsotaan, mitä me keksittäisiin. Siihen laitetaan tyyliksi a groove. 4 pikseliä ja väriksi voitais pistää sitten vihreätä, eli annetaan sinne 66 punasta. Nyt annetaan lukuarvoina 0-255. No ei laiteta 66, kun laitetaan enemmän, laitetaan 100. Laitetaan tosi paljon vihreätä, laitetaan vaikka 200. Ja sitten ei ollenkaan. Kyllä nyt sinistäkin voidaan laittaa, laitetaan 50. Katsotaan mitä tulee, nyt yhtään tiedä minkä näköinen väri siitä saataisiin aikaiseksi. Nyt sinne tuli tollanen kehys, tää on olevina tosi tyylikäs. Niin kuin huomaatte, niin tästä sivusta nyt ihan webpointin saittien verosta tule, mutta hiljalleen kopitaan uusia kikkoja, niin saadaan tehtyä kaiken näköistä. Ja nyt meillä on vielä erikseen tuo mainos, mutta mietitään sitä myöhemmin. Tuonne saatiin nyt kuitenkin tuo navigointi nyt tuollaiseksi omaksi alueen. Siis oikeastihan tämä on tosi hirveän näköinen, mutta se kyllä paranee tässä ajan myötä. Katsotaanpa lisää kalvoja. No niin, eli tuota reunusta nyt vähän räpellettiin, eli me käytiin tätä border-määritettä, missä me annettiin. Mä nyt sojotin niitä vähän eri järjestyksessä, mutta toi taitaisi olla toi oikea järjestys, eli siis leveys, sitten se tyyli ja sitten millä värillä se tehdään. Voidaan kertoa erikseen määrällä border width, kuinka leveä se on, style, minkälainen tyyli laitetaan ja väri. Me voidaan antaa se myös jokaiselle alareunalle määrittää se tyyli. Me voidaan määrittää nämäkin myös erikseen ja tietysti kaikille muillekin reunoille kuin alareunalle voidaan tuohon vaihtaa top left right arvot tuon bottomin tilalle. Samoin sitä tosiaan sitä täytteen paddingin ja marginaalin paksuutta voi säätää niin, että onko se nyt, niin kuin me laitettiinkin sen nyt 5 pikselin paddingi. Mittayksiköissä törmättiin nyt siihen pikseliin, eli pikselihän on se, mitä näytöllä näkyy. Se kuitenkin vaihtelee tietysti se pikselin koko aina eri näytöillähän pikselit on eri kokoisia. Saatiossa mennään tulostamaan, mutta edelleenkin pikseli on kuitenkin todella paljon käytetty, että kun me määritetään jotain arvoja, niin pikseli on käytetty. Voitaisiin käyttää pistettä, joka on 1/72 tuumaa tai pikaa, joka on 12 pistettä tai tuumaa, joka on tietysti 2,5 senttiä voidaan käyttää millejä, mutta näitä ei käytännössä katsoen käytetä koskaan, eli näistä absoluuttisista mitoista pikseli on ainut, mitä käytetään, kun tehdään CSS. Sitten meillä on suhteellinen mitta, eli EM, joka kertoo suhteellinen koko elementin fonttikokoon nähden. Eli EM käytetään paljon. Ja sitten EX taas viittaa suhteellinen koko elementin fontin pienin X kokoon nähden. Tämä nyt on harvinaisempi. Ja sitten REM, eli REM, niin se on suhteellinen koko juuri elementin fontti kokoon nähden. Eli tätäkin nykypäivänä aletaan käyttää. Tämähän sinänsä vähän uudempi yksikkö. Sitten me voidaan myös antaa arvot prosentuaalisesti, mikä on välillä ihan hyödyllinen juttu. Sitten on tuollaisia mittayksiköitä kuin CH, VW, VH, VMin, VMAX. Nämä on ikkunan leveysjuttuja ja tällaisia. Nämä on vasta tulemassa, eli näitä ei vielä ihan hirveästi ole käytössä.
ei niistä siis sen enempää vielä. Negatiiviset arvot on sallittu. Ja tästä katsotaan vähän esimerkkiä. Eli me on laitettu tänne se myös se mitäs meillä tultiin tänne laitettu, se mainos meillä oli täällä jossain. Divide ad. No, pitäisköhän, mitäs mulla täällä seuraavalla slaidilla oli. Tässä oli nyt tota, nämä värit, mähän nyt jo selittelin vähän, että tota, voidaan antaa tällään siis RGB-arvona. Aina tää on siis 8 bittiä per tota, värikanava. Ja sehän tarkoittaa, 8 bitillä voidaan esittää 256 eri arvoa, eli 0-255. Tällainen on siis ihan ok kertoa. Me voidaan kertoa se myös prosentteina, 0-100%. Sitten me voidaan kirjoittaa se heksana, eli FF on sama asia kuin 255, ja nolla on tietysti nolla. Itse käytän tätä, koska jotenkin omaan silmään se on luonnollisin tapa. Voidaan kertoa RGBA-arvona, eli tänne tulee yksi uusi termi, ja tämä on alfa-kanava, eli sen elementin niin kuin läpinäkyvyys, tai siis sen värin läpikuultavuus. Ykkönen on 100% ja nolla on nolla. Jännä, että siellä ei kuitenkaan käytetä prosentteja, vaan tämä on kokonaisluku. No, sitten voidaan käyttää myös HSL tai HSLA, eli tuolla on taas se alfa-kanava, eli tämä on hue, saturation, lightness-arvo, tulostimille ehkä, ei kyllä se tulostimellekaan kyllä parempi, mutta jos tykkää, niin sitä voi käyttää. Tai sitten on joitakin tällaisia valmiiksi määritettyjä värejä, ihan siis voidaan käyttää tätä blue, violet tai medium blue tai slate gray, eli näitä. Tällaisia värejä löytyy muutama. No joo, sitten tota, nythän me siis hahmotettiin, että me voidaan stylata tällaisia kokonaisia elementtejä, niin kuin body, H1, P. Entäs me halutaankin vaan stylata tämä kappale, ei tätä toista kappaletta ollenkaan. Okei, me voitaisiin tänne käydä kirjoittamassa, että style on bla bla bla, mutta ei se, sitten taas jos me haluttaisiin sitä samaa tyyliä käyttää jossain toisessa kappaleessa, me pitäisi käsin käydä kirjoittaa se sinnekin. Ei se ole kivaa. Eli me voidaan luoda omia tyyliluokkia. Tässä me luodaan VIP-luokka ja määritetään sen taustaväriksi tollanen suht punainen, vähän vaaleampi punainen, ei ihan kirkkaan punainen, vaan siinä on vähän vaaleutta seassa. Ja tämä tuuliluokka määritetään sillä, että me annetaan piste alkuun ja sitten sen luokan nimi. Ja nyt jos me halutaan, että tämä joku kappale toteuttaa sen tyylin, niin me kerrotaan, että se on Class VIP. Tällöin se toteuttaa tämän tyylin. Voidaan luoda myös yksittäinen tyyli käyttämällä risuaitaa. Tämä tulee nyt sitten ainoastaan johonkin ID:llä määritettyyn elementtiin. Eli elementillähän voidaan antaa ID. Voidaan antaa myös ID ja luokka, eli tota, ID ja tuo class, jos se on myös mahdollista antaa ne molemmat. Ei mennä tuonne vielä, kurkataanpa tästä. Eli nyt kerrotaan, että meillä on tämä meidän header, annetaan tällä ID. Main header. Ja stylataan se. Katsotaan, mitä me sinne voitaisiin sinne tehdä. No, voitaisiin tänne nyt apinoida kans tuo valkoinen väri, taustaväri, katsotaan mitä tapahtuu, noin, saatiin se sinne. Sitten tota, text align, ja se keskitetään, noin, saatiin sivuston nimi tonne keskelle. Sitten huomataan, että se ei mennyt se slogani nyt kuitenkaan keskelle.
Ja sitten jäi miettimään, että miksiköhän se ei mennyt. Me voidaan laittaa tähän tota... No ei murahdita sitä nyt, en lähde menemään liian vaikeaksi, palataan seuraavissa videoissa niihin. Sinne taas pompi, mitähän mä nyt olin tälle tekemässä, menen ihan sekaisin koko ukko. Laitetaan tänne tota border bottom ja kerrotaan, että se on 3 pikseliä. Rikke ja väriksi laitetaan. Laitetaanko tumman sininen? No, nyt sinne tuli. Se ei nyt hirveästi erotu tuosta vihreästä. Joten laitetaan sinne alas pikkasen marginaalilla tai 2 pikseliä. No, nyt sinne tuli eroa. Aika pieni, laitetaan tätä 12 pikseliä. No, nyt meillä on tuossa tällainen sininen viiva alapuolella. Mitähän muuta mun piti? Niin, sitä mun piti tehdä tosiaan, tuolla oli tuo, että negatiivisia arvoja voidaan myös määrittää, eli tota, laitetaan tälle meidän headerille margin left ja pistetään sinne vaikka 50 pikseliä. Joo, ja siis piti laittamaan niin siis miinus 50 pikseliä, ja nyt se siirtyy. Laitettiin tänne miinus 50 pikseliä, joten se siirtyy niinku tänne päin. Kätevää, eikö totta? Nämä on ihan kivoja nämä negatiiviset. Tosiaan meillä oli tullut tuo JavaScriptikin, millä saatiin tuo slogani muuttumaan. No niin, eli siis nämä negatiiviset arvot on jossain määrin ihan käteviä. Voidaan sillä tehdä kivoja juttuja. Tässä se nyt oli vain esimerkki vuoksi, ei tule välttämättä nyt maailman kivoa juttua. Hypätäänpä seuraavalle kalvolle. Inline ja block elementit, eli käytännössä kaikki HTML elementit saa defaulttina CSS määrityksen, eli siis selaimet antaa joko tota inline tai block määrän. Eli jos meillä on nyt joku jossain on tota display block, ja niin, tämä on niinku defaulttina esim. P:ssä, H1:ssä ja divissä, eli tämä on sellainen elementti, että ne rakentuu allekkain. Eli tässähän meillä rakentuu, että meillä on ensin tämä header-osa, sitten meillä on valikko-osa, tämä maini, sitten meillä on tämä mainos ja footer. Nämä kaikki rakentuu tälleen allekkain, nämä ei lähde niinku rakentuu vierekkäin, vaan allekkain. Nämä on siis blokkeja. Sitten toinen vaihtoehto, että meillä on esimerkiksi strong, meillä on nyt pumpis siinä, strong, em ja span, jotka on taas inline-elementtejä, ne ei aiheuta siis rivinvaihtoa. Ja tota, tässähän meillä esimerkiksi on määritetty, että tämä on lihavoitu, ei tähän tule mitään tota rivinvaihtoa nyt. Se on vaan tuossa inline niin sanotusti. Mutta jos me tota, määritetään strong display block, niin nyt se onkin. Määritetään, sitten tulee tällainen lohkoelementti, joten se aiheuttaa rivinvaihdon. Tämähän ei ole nyt, tässä ei ole mitään järkeä, otetaan se pois sieltä hyvin tollaselle. Eli tämä kannattaa siis tosiaan ottaa huomioon, että periaatteessa ne on aina joko block tai inline, arvoja on muitakin, mutta nämä on ne, niin kuin ne tärkeimmät tässä määrässä. On siis olemassa esimerkiksi inline block, joka se on yhdistelmä niistä kahdesta. Mitäs muuta? No tota, tää display ja ominaisuuden lisäksi meillä on tota kaiken näköisiä muita kivoja juttuja, millä voidaan niinku siirrellä näitä meidän laatikoita tässä saitilla. Eli floatilla saadaan joku laatikko kellumaa johonkin suuntaan vasemmalle oikealle. Clear-määreillä me poistetaan sellaiset kellumiset. Positionilla voidaan kertoa elementin paikka, se voi olla staattinen,
suhteellinen, absoluuttinen tai kiinteä. Eli me voidaan sitoa joku elementti vaikka niin kuin selaimen alanurkkaan, jos me halutaan. Tai ylänurkkaan tai muualle. Sitten top bottom left right määrittää elementin paikan jostain suunnasta nähden, mikäli tuo edellä mainittu position on määritetty absoluuttiseksi. Näitä ei nyt ihan hirveästi tule käytettyä, mutta kyllä niille omat paikkansa on. Height ja width kertoo elementin korkeuden ja leveyden. Sitten me voidaan myös max height, max width, min height, min width kertoo elementin suurimman ja pienimmän mahdollisimman leveyden. Eli silloin kun me tehdään sellaista responsiivista layouttia, niin nämä on ihan tarpeellisia. Ja visibility mahdollistaa elementin piilottamisen, mutta se elementti kuitenkin vie tilaa siitä sivustolla. Jos me laitetaan display none, niin silloin se elementti ei näy eikä vie tilaa ollenkaan. Katellaanpas tätä sitten tässä kaiken näköistä. Eli meillä on nyt tuo valikko esimerkiksi. Jos laitetaan tänne, että visibility hidden. Nyt se valikko meni piiloon, mutta siitä edelleen se tila vie. Eihän siinä tuollaisessa mitään järkeä. Laitetaan display none. Nyt se häviää kokonaan, mutta ei me haluta siitä valikostakaan eroon päästä, joten palautetaan se tänne takaisin. Muokkaillaan vasta pikkasen, eli me on nyt alussa määritetty, että tämä saitti on 600 pikseliä leveä. Laitetaan se, että se on 900 pikseliä leveä. Noin, saatiin kivasti leveämpi. Sitten otetaan toi meidän maini ja tehdään tästä se 600 pikseliä leveä. Dings, nyt me saatiin tänne jäämään tyhjää tilaa. Sitten kellutetaan se vasemmalla. Noin, nyt se kelluu vasemmalle. Ja mitä tapahtuu? Meidän mainos hyppäsi tänne oikealle, koska tää on nyt kelluva elementti, niin seuraava elementti hakee sitten tilaa täältä reunasta. No sehän löyti sieltä tilaa. Nyt meni tää meidän alapalkkikin tonne reunaan. No eihän se nyt ollut oikein kiva, kun se alapalkin tarkoitus on ollut tuolla alhaalla, joten tyypätään tänne nyt sitten, että clear ja boat. Eli nyt se hyppää takas sinne alas. Noin, mutta me saatiin tuo mainos kivasti menemään tohon. Ja meillä oli siis mainokselle oli annettu jonkunnäköinen tyyli. Se oli, tai siis ei tyyli, vaan ID, eli se on tuo. Aina se pompi. Add. Kerrotaan sille sitten, että niin, siis ei se ollut. Se oli siis ID, eli add, ja laitetaan tähän, että se on float right, ja tällekin annetaan eli nyt meillä oli 900 pikseliä, 300 pikseliä, laitetaan sille 270 pikseliä, niin saadaan vähän rakoa tuohon noin. Eli tässä meillä on nyt, tämä leveys on siis 900 pikseliä, tässä on sitten elementti, joka on laitettu vasempaan reunaan ja sen leveys on 600 pikseliä ja sitten tänne laitettiin elementti, jonka leveys on nyt 270 pikseliä ja se kelluu tonne oikeaan reunaan kiinni, joten tuohon väliin jää tollanen pieni kolo. Tehdään tästä mainoksesta nyt sitten ihan uskomattoman ärsyttävää, eli border 7 pikseliä dotted ja laitetaan joku pinkki väri siihen. Noin. Kyllä, ihan hyvälle näyttää. Sitten laitetaan background. Voidaan laittaa esimerkiksi background image. Image, mutta ei laiteta nyt vielä tässä vaiheessa, laitetaan vaan väri. Minkälainen väri me laitettaisiin, joku kirkkaan vihreä voisi olla niin kuin aika uskomattoman ärsyttävä. Sitähän mainokset on, nehän haluaa huomiota. No nyt nämä tekstit menee taas tuohon reunaan kiinni, joten annetaan pieni padding, laitetaan sinne vaikka 5 pikseliä taas. Saadaan nuo tekstit vähän irti tuosta reunasta, ja mitä huomattiin, se laatikon koko kasvo. Eli me ollaan määritetty, että se on 270 pikseliä se leveys, mutta tämä
padding tulee siihen päälle, samoin niin kuin nämä borderit, eli nythän tämä on jo melkein tuossa siinä 300 pikselissä kiinni, eli siellä on nyt 2x5 ja 2x7, eli se tekee yhteensä 24, eli tämä on jo 294, eli tuossa nyt enää 6 pikseliä välissä. Me voidaan tätä säätää, että se ei tolleen leviä, mutta siihen palataan tuossa myöhemmin. Tällainen on niin kuin defaulttina, tämä toimii näin. Tässä se, kato nyt hiljaa, se saitti vaan rakentuu. Oliko meillä vielä jotain täällä? Jotain, mitä haluttiin pohtia. No sitten tietysti tekstiä voidaan, me voidaan kirjainten välistä etäisyyttä säätää letter spacingillä, line heightillä, rivin korkeutta, text align, sitä vähän käytettiinkin. Tekstin ensimmäistä riviä voidaan sisentää, text indentillä, transformilla voi vaihtaa kirjainten kokoa isoiksi, pieniksi tai sanat isolla, word spacingilla sanojen välinen etäisyys ja text decorator on tekstin korostus, eli katsotaan, missä meillä olisi text decorator, ja tuolla linkissä on alle viivaus, saataisiko me se sieltä nyt kuuseen, eli määritetään, että A:ssa text decoration, defaulttina se on toi underline, mutta me laitetaan siihen none, sieltä lähti. Linkki edelleen toimii, mutta enää ei ole sitä alleviivausta. Linkithän pitää tietenkin olla näkyviä, eihän se, jos me vaihdetaan tuosta väri pois, niin sitten me ei enää tiedä, että siinä on linkki. Lisätään tähän border bottom 1px dotted ja väriksi sellainen erittäin vaalean harmaa. Noin. Ei hyvä, koska meidän valikkoon ei ole laitettu taustaväriä, eli background color ja white. Nyt me huomataan, että siinä tuossa linkissä on tuollainen hienovarainen joka toinen pikseli alleviivattu, eli käytettiin ihan tätä samaa dotettia, mikä tässä tuotti niin kuin ihan käsittämättömän ruman ilmiön, mutta tuossa se tuo tuollaisen kevyen alleviivauksen. Laitetaan pikkasen tummempi väri, eli noin, nyt se ehkä sieltä vähän paremmin erottuu, ja sitten määritetään coloriksi taas sellainen tumman sininen. No, se ei nyt, palataan se syy, miksei se nyt toimi, niin siihen palataan myöhemmin. Ja voitaisiin lihottaa tää. No, nyt linkit onkin täällä sitten lihavoituja. Ei ole välttämättä hyvä juttu, että mutta tällainenkin voidaan tehdä, me voidaan lihavoida joku teksti. Itse asiassa mikähän pitäisi olla lihavoitunut, mainoksethan täytyy olla. Mainokset täytyy olla lihavoitunut, totta kai. No niin, kyllä nyt on hieno mainos. Joo, se oli semmonen, mitäs täällä loppuun, eli tosiaan runko HTML:llä muotoilut CSS:llä, ja CSS tarjoaa vaikka minkä näköistä gikkaa, et hömpökettä, kymmeniä, jopa satoja erilaisia juttuja. CSS kehittyy koko ajan, se tulee muistaa, että selaimien tuki koko ajan paranee. Ne, mitä tässä nyt tullaan tällä kurssilla käymään, niin ne on kuitenkin ihan sellaisia juttuja, että jokaisella selaimella toimii. Sitten meillä on tällainen ihan CSS:stä, kun puhutaan, niin tällainen Zen Garden, mistä löytyy periaatteessa niin kuin yksi web-sivu, jolla on rakennettu erilaisia designeja. Eli tästä otetaan nyt tällainen ihan tällainen. Tässä on siis koko ajan, taustalla on koko ajan sama HTML-koodi, mutta toi CSS koodi on niin kuin sitten rakennettu uudeksi. Sisältö on sama, tuo sama teksti löytyy aina sitten
tuolta noin. Eli otetaan tuolta toinen teema. Eli tää on sama sivu, mutta teema on tehty erilainen. Eli tää kertoo sitten kuinka paljon, kuinka voimakas CSS on. Sillä, on niinku, sillä pystyy tekemään kaiken näköistä. Päädyttiin takaisin tähän etusivulle näköjään. Nyt päädytään takaisin tänne. Arvotaanpa joku muu. No niin, no tää kertoo tässä on käytetty niinku cutting edge CSS-juttuja. On saatu vähän kaiken näköistä juttua, mutta periaatteessa tässä on kuitenkin ihan sama sisältö. Se HTML siellä taustalla on sama, mutta se CSS on nyt sitten uusittu. Niin kuin tuolla laidassa näkyy, niin tämä on CSS3 ja HTML5. Seuraava. Tämä on vähän tällainen klassisemman näköinen. Sitten tämä näyttää kyllä joltain 1200-luvun apteekki pullolta. Ja tuossa oli taas tuo lista, missä on noin tyylit. Ja taas loikattiin näköjään tähän samaan. Mutta tällaisia nämä on. Tämä on taas tällainen aika tällainen basicki. Tällaisia nämä on. Ei mun omakaan suunnittelu sillä todellakaan riitä kaikkeen tällaiseen, mutta vaan mielikuvitus ja on rajana. CSS:llä saa kyllä kaiken näköistä tavaraa aikaa. Se ei ole niinku ongelma. Sitten tietysti tämä V3-kurssihan tarjoaa tällaisen CSS-kurssin, mistä tässä nyt nähdään, että täältähän löytyy nyt vaikka ihan mitä tekstiä, fonttia, linkkiä, listaa, taulukkoa, boxmodelit, pattingit, sun muut kumppanit, akkukin loppuu siellä. YMS tässä on jaoteltu CSS3 erikseen, mutta sama CSS-sähän ne on, vaan vähän uudempia ominaisuuksia. Eli täältä voi hakea niin kuin tietysti vinkkiä, nämä ei ole ihan maailman kattavimpia, mutta jotain. Mutta eipä tässä sinänsä muuta, eikä mietitä tämä tähän tällä erää.